Tiesitkö, että Suomessa korkeakoulujen kirjastot ovat kaikille avoimia? Jos tiedonjano yllättää, olet tervetullut sekä ammattikorkeakoulujen että yliopistojen kirjastoihin. Tällä videolla suuntaamme Savonia-ammattikorkeakoulun ja Itä-Suomen yliopiston kirjastoihin Kuopion Savilahdessa. Savonian kirjasto sijaitsee Mikrokatu 1:ssä Novapoliksen tiloissa. Sisään pääset esimerkiksi A-ovesta. Kävele kampussydämeen. Ja kirjasto sijaitsee yläkerrassa. Katso kirjaston kotisivulta aukiolo- ja palveluajat. Kun tarvitset apua tiedon hakemiseen, käy palveluaikana. Autamme mielellämme. Siirrymme Itä-Suomen yliopiston Kuopion kampuskirjastoon, joka sijaitsee Snellmanian rakennuksessa. Yliopiston kirjastossa painopiste on sähköisissä aineistoissa. Täällä tarvitset yliopiston kirjastokortin, joka voi olla myös Tuudo-mobiilisovelluksessa, jos olet UEFilainen. Hakupalvelu UEF Primosta löydät yliopiston kirjaston painetut ja elektroniset aineistot, kuten vaikkapa tieteelliset lehdet. Käymme vielä yhdessä kirjastossa, joka sijaitsee Kuopion yliopistollisen sairaalan tiloissa. KYSin tieteellinen kirjasto on kaikille avoin, yliopiston ja sairaalan yhteinen kirjasto. Siellä käy sama kirjastokortti kuin yliopistolla. Kokoelmiin kuuluu lähinnä lääketieteen ja sen lähialojen aineistoja. Tervetuloa kirjastoon!